No niin, pikavuoro, reporteri Tero Ikäheimonen. Pistä, lopeta se hengailu ja rötväily siinä, niin kerrotaan blogin lukijoille, miten täällä bussissa syödään ja mitä täällä syödään. Niin, tärkeintähän bussimatkailussa on hyvät eväät. Täällä on meillä erikoispussi, josta löytyy karkkia ja suolapähkinöitä. Otas vähän sieltä. Katsotaan, että menee suuhun asti. Juu. Hyviä suolapähkinöitä, tarpeeksi suolaa. Kuoret mukana, niissä on kaikki ravintoarvot. Kyllä. Tällaisia on hyvä olla tällaisia pitkää aikaväleillä. Kyllä. Vähän tekemistä siinäkin. Sitten löytyy kiinalaisia, jonkinlaisia sokerirullia. Nämä on ihan hyviä. Nuudeleita. Se on kuumaa vettä, niin siinä on minuutissa lounas. Helppoa ja hyvää. Snickersia pahan päivän varalle. Maistuu aina. Tuli Venäjällä syöty ehkä vähän liikaakin noita. Sitten on linnunsiemeniä. Se on sen verran hidasta syömään, että mä en viitti alkaa niitä tässä vetää. Terveelliseltä osastolta appelsiineja. Kirsikkatomaatteja, molemmat hyviä. Oho. Löytyy kuivattua inkivääriä. No ihan hyviä, vaikka muut ei tykkääkään. Löytyy ilmeisesti rusinoita, Kazakstanista ostettuja. Tosi maistuu ihan aprikoiselle, että en ole ihan varma mitä nää on, mutta hyviä. Suuhun pantavia. Kyllä. Sitten on kiinalaisia jotain tällaisia solmuja. Maistuu vähän tippaleivälle. Erittäin hyvä. Red Bullia. Tää on tällaista aasialaistyyppistä Red Bullia, eli ei ole hiilihappoa, vaan sellaista siirappista litkua. Jääkahvia. Kasakstanilaista hevosen lihaa. Säilykepurkissa. Erittäin hyvä. Erittäin rasvainen. Sitten löytyy suolaisia seesamileipiä, lukee pussin kyljessä, mutta ne on kyllä makeita vehnäpullia. Kiinalaisen tavan mukaan. Kyllä. Sitten löytyy jonkinlaisia teekeksejä. Ekologisesti pakattu. Tai tavaraa. Mussi vähän heiluilla täällä Gobi autiomaassa. Tie on tällä hetkellä aika huono. Toivotaan, että se kohta paranee. Rakentaa tuohon taustalle näkyy ehkä niin tuollaista moottoritietä, niin sen takia täällä on vähän tietöitä. 200 kilsaa vielä. Juu. Totta kai löytyy myös kiinalaisia erikoisherkkuja, eli kanansormia. Nää on mukavia, kun tuntuu luut tuolla vielä välissä. Ota siitä, Tero, nyt. Joo, kiinalaista herkkua. Näissä on tällainen jonkinlainen chilisoossi. Nää on erittäin mukava koostumus, tämmönen ei kovin napakka. Miltä se, Tero, maistuu? Maistuuko? Eilen oli niin hyvä, ettei sanotuksi saa vai? Eilen oli kiinalainen uusvuosi. Onneksi oli aika aikaisin kämpillä, muuten vois niin sanotusti hissin nostaa. Lassi antaisi saada yhden tommosen päähänsä eilen. Joo, tänään se on vaan pähkinöitä. Joo. Ja kuuntele kansallishymnejä. Näissä on onneksi aika vahva tää chili, että näihin kuviin ja tunnelmiin. Muistakaa syödään hyvin, niin jaksatte. Morjes.